Jukka Lankinen, 40 vuotta, Pori-Käppärästä. Yritykseni on Duunin Oy. Siellä ehkä paremmin tunnetut brändit on HelloFellow, Huikoo, Mekani ja uusimpana ollaan avaamassa tämmöistä Kellahden kartanoa. Tänään ollaan Isomäki Areenalla. Täällä on työt aloittanut ensimmäisen kerran 2009, eli nyt taitaa olla 12 kausi takana. Tää on ollut mulla lukuisten tapahtumien työpaikkana. Pyöritän paria ravintolaa, henkilöstövuokrausta ravintola-alalle. Käytännössä päivät koostuu hyvin pitkälti siitä, että istuu tapaamisissa ja vastailee puhelimeen viesteihin. Tapahtuma-alalle mä oon päätynyt sitä kautta, että 2003 muuttanut Poriin opiskelemaan restonomiksi. Sitten jo mennyt kaverin kautta yökerhoon töihin, alkuun blokkari, tiskari, baarimikohommia. Seuraavana vuonna vaihto-opiskelemaan Hollantiin. Siellä kaikennäköistä tapahtumaa tuli matkusteltua aika paljon. Pikkuhiljaa se tapahtuma-ala siitä imasi mukaansa. No ikimuistoisin tapahtuma on nimenomaan täällä Isomäki Areenalla 21 syksyllä. Nuorikauppakamarin tilaisuus, 2 päivää, 1000 henkeä, kruununa illalliskaala, 1000 hengelle 3 ruokalajin menu. No parasta on ne ihmiset tapahtumasta riippumatta oikeastaan aina, eli tiiviimpi tiimi, millä voidaan tehdä kuukausikaupalla jotain isoa tapahtumaa, tai sitten ihan niin kuin pienikin tapahtuma totta kai, että kun porukalla tehdään. Sitten toisena voi tietenkin mainita sen, että kun tehdään kovaa töitä, niin sitten se onnistumisen tunne. Se on hieno, kun kaikki menee niin kuin on toivottu. Tietokone, puhelin ehdottomasti, niitä tulee käytettyä joka päivä. Nyt sitten kun mennään tapahtumiin ja alkaa suunnitteluvaiheen jälkeen, niin sitten se itse toteutus, käytännön työ, nappikuulokkeet, mä lyön ne korviin ja sitten pystyy hoitaa puhelua samalla ja tekemään sitä suorittavaa työtä, eli pistää paaria pystyyn ja niin edespäin. Ei ole yksittäistä haavetta, sellaista mitä mä varsinaisesti haluaisin päästä toteuttamaan, mutta ehkä se vaan, että pystyy tekemään aina isompaa, parempaa, kehittyyn tapahtuma-alan tekijänä ja sitten yrityksenä tietenkin. No sellainen vinkki, jos tapahtuma-alalle haluaa, no tietysti pitää itse olla aktiivinen, pyrkii löytämään niitä tapahtuma-alan töitä ja kun pääsee töihin, oli se mikä tahansa työtehtävä, niin osoittaa kiinnostusta, olla reipas ja tehdä työnsä niin hyvin kuin pystyy. Asenne, piste. Kaikki muu on toissijasta. Jukka Lankinen, 40 vuotta. Brändit on HelloFellow, Huikoo, Mekani.